Hää? Niin se ei kaatunu. Koitetaan vielä tallentaa. Oho. Okei, uskomatonta. Peli ei kaatunut missään kohtaa. Ei kaatunut kertaakaan siitä kohdasta, kun me nostettiin se skion. Yes. Tuota noin. Eli meillä ei ole aseita, jos mä en mitään muuta itemeitä. Meillä on näistä ammukset. Kaikki meidän aseet vietiin pois. Ei. Eli jos tulee vihollisia, niin me ei oikein voida taistella vastaan. Mikä vähän huolestuttaa mua. Ja mä oon kuullut aika monta kertaa parin YouTubessa jonkun Let's Playerin sanovan, että ne on ollut jumissa tässä levelissä aika kauan, mikä vähän huolestuttaa mua. Voi, täällä on sama toi tausta ääni, kun on siellä Kisternissä. Mikäs täällä on? Onko tää kenties palkinto? Ei oo. Okay. Yes. Voin mä hypätä tää yli? En. Vai voinko? Ei onnistu. Eli mä avattin joku portti. Mä oletan, että se on täällä päin. Mitäs täällä on? Jotain kiveä näköjään. Hetkinen. Missä se ovi nyt on? Täällä on jotain. Tuo ne täältä vielä pois, jos me tarvitaan sitä jossain vaiheessa. Itse asiassa me saatetaan tarvita. Eikö ei? Avaatko sä nyt sen toisen portin? Mainitsinko mä joskus semmosen kuin pelaajien juoksuttaminen? Noin. En mä vitti valittaa. Mä oon kerrankin viimeinkin päässyt tähän Natlas mainissa leveliin, niin otan kaiken irti. Okei, eli me ollaan täällä yläpuolella nytten. Onks täällä mitään? Ei. Eli jatketaan matkaa. Mulla on vähän semmonen tunne, että noin 3D-modelli tiputtaa mut alas, niin tallennetaan taas kerran. Tuo oli vähän outo. Mikäs
Toi joku koppa. Tippuuko se mun niskeä, kun mä nostan tän? Väistä. Aa, tommonen, okei. Niin tosiaan, miksi mä tykkään tästä radasta niin paljon? Koska tässä on vähän niinku tämmöstä ihmisten tekemää arkkitehtuuria. Tai siis niinku... mitä sä nyt sanois? Me ollaan aikaisemmin oltu ainoastaan jossain vanhoissa temppeleissä ja semmosissa, niin ihan virkistävä, esim. Lasiikkuna, tämmönen metalliportaikko. Siis laatikoita, mitä tuo nyt on. Eli me tarvitaan tähän jotain 3 juttua. Tuolla joku reitti. Mitä sit täällä? Tää vie vaan tänne, okei. Käännös. No, menen tänne sitten. Ja mä toivon tosiaan, että peli ei heitä vihollisimma vastaan. No, olipa ystävällistä, kiitos. Toi on vähän pahaenteinen. Toi avautus vaan. Ei mennä sinne vielä. Tutkitaan nyt tää paikka kunnolla. Eli täällä on... Ai. Se meni taas kiinni. Toivottavasti mä en missannut jotain mun mahdollisuutta saada vaikka palkintoa. Tulin mä täältä. En. Hei, siellä on tommonen. Miten me nyt päästään sinne? Kysymys. Ah, täältä. Eikö hää? Okei, meidän täytyy saada toi päälle jotenkin. Miksi ne kaikki ovet voi avautua automaattisesti? Eli ei tänne vielä. Eli tää avautuu, mutta ei vieläkään. Entäs tää puoli? Ah, tätä voi työntää. Niin me nyt tarvitaan tätä. Me päästään tonne, okei. Ei, ei, vedä sitä, kiitos. Ja mä tosiaan vaan ihmettelin, että miksi tossa on tommosia tikkuja vastaan. Se on sen takia, että me ei voida hypätä sinne suoraan. Olisiko tää hyvä? Joku näin. Yes. Varovaisesti. Muuten tallennus. Mitä toi nyt sai aikaiseksi? Mitäs tää? Tää vie nyt tänne takas. Lara, no kuvakulmat on tosiaan vähän...
Tästä alas. Otan mä damantia tästä. Otin vähän sen, se mitä. No mennään katsoa mitä se teki. Mä kuulin sen vesiputoksen näitten läpi. Kuoleks mä nyt jos mä hyppään tähän? En. Eli mitä järkeä tässä nyt oli? Okay. Päästän tänne. Tää. Ei voida vetää. Hyppy! Näin. Oho. Voi ei. Mä oon tämmösiä. Okei. Okay. Hyvä juttu, näitä ei voi työntää tai vetää. Eikö? Mä näen sen. Joo. Täällä on yksi. No hyvä, ettei niin kaikki voi. Vedetään tätä tänne. Problem solved. Niin. Ja siellä on toinen. Ihanaa. Työnnetään se vai jonnekin. Emme voida. Eikä siellä ole lisää. Ei oo, jes. Mutta varmaan tota... Okei. Okay. Hienot animaatiot. Tuutiks me tätä kautta? Joo. Eli tänne. Sitten tänne ja tänne ja... Vähän outoako toi... Nää veneen kärjet on 3D-modeleita, niin ei voida vaan juosta siihen. Surullista. Mä toivon, että vipu nyt saa sen toimimaan, sen liukuhihnan. Ei takaa vipu, tämmönen. Työnnetään se jonnekin. Mitäs täällä on? Palkinto? Ei. Mä oon vaan huolestuttaa, mä en oo löytänyt vieläkään yhtäkään palkintoa tästä. mikä toi musiikki oikein? Se kuulostaa vähän paha enteiseltä, joten ollaan varullamme. Mä en edes tiedä, mistä toi ovi oli. Hei, täällä on tämmönen. Olis kiva saada ase takas. Ain't nothing personal. Mitä? Kumo ampuu? Mikä sä oot täällä? Ei. Eikö oo? No toihan meni kamalasti. Selvä. Okei, eli uusi yritys. Mennään sinne. Eli napataan tää jostain pois. Paitsi jos me mennään tänne. Ain't nothing personal. Äkkiä pako. Eikä se pääse tänne. Se vaan tuijotti mua mun vieressä. Herra jumala. Pako äkkiä. Se on ihan hullu. Apua. Toi oli lähellä kans. Ei sitten.
Näin. Lopeta! Pahuus. Okei, koitetaan vielä kerran. Eli napataan se esine ja jostain pakoon. Meidän pitää ottaa varmaan jostain aseet ennen kuin me voidaan tehdä mitään. Okei, toi tyyppi on tosiaan aika pelottava. Mennään takas tänne. Okei, laitetaan toinen tallennus sit tänne. Tähän. Näin. Toivottavasti täällä ei oo ketään. Sillä mä en nyt haluis... Joo, mä... Eks mä nähnyt tän jo? Mennään tänne. Ovi auki, kiitos. Voi kiitos. Päivä yli vaan. Mitä tää tapahtuu? Eli jossain meni... Hetkinen. Mitä täällä tapahtuu? Kesä tuli lisää. Päivää. Siellä on toinen. Pakolla. Okei. Mitäs tää? Tuolla ei näytä olevan lisää, joten... Mennään tänne, eikö? Vai viekö sä nyt tänne takas tänne huoneeseen? Joo. Pääs mä tästä ohi, anteeksi. Musta tuntuu, että mä pääsen. Jos mä yritän tarpeeksi. Hyppyy. Sä pystyt siellä ra... Okei, et varmaan sittenkään. Eikö niin mä oon täällä? Eiks mennyt jumiin? Voi ei. En jääny, on hyvä. Mitäs täällä on? Täällä on laavaa, mutta jos mä menen näin päin. Okei. Eli siellä on pelkkää kuolema. Joten ei mennä sinne. Entäs tämä? Täällä onko reitti? Ai, okei. Selvä. Selvä. Jos tuolla on noin paljon noita palloja. Okei, mä en yhtään tiedä, mikä tää huoneen tarkoitus on, tai siis tän paikan. Mä tuun tänne, sit täällä lentelee, eikö pyörii noit tappokiviä, mitkä ei edes osu muhun. Ne tulee aivan liian aikaisin. Ja sit, no en mä tiedä. Mennään tänne. Eli täällä ei ole mitään. Mikä tarkoittaa, että meidän täytyy palata sinne sen cowboy-tyypin luokse. Jolle ei nyt täällä oo mitään. Me avattiin jo kovi. Musta tuntuu, että se ei oo se, mikä on siellä. Joo, tää on auki. Yes. Ja tässä on se pelottava musiikki, niin ollaan vähän... Hei, yes, yes. Okei, tuo laittuu ton pyöriin. Yes. Ani. Tallennus.
Me ollaan nyt kuoltu pari kertaa sille cowboy-tyypille, niin ollaan varovaisia. Ah niin, mikä mua muuten vähän ihmetyttää ja on aika hauskaakin on se, että se Laran kuoleman huuto, kun se tippui sitä korkeutta alas, niin myöhempiin peleihin kaikki noi Laran äänet on äänitetty uudestaan uusilla ääninäyttelijöillä, paitsi se, eli Tomb Raider 4 on sama se huuto kuin tässä pelissä. Vähän mä mietin vaan, että miksi ei ne ole äänittänyt sitä uudestaan. Okei, no niin, tuu tänne vaan. Ain't nothing personal. Se tulee täältä. Se mennä tänne. Älä tapannut mua vielä. Jaa. Ehkä olisi parempi jättää tätä sessio tähän. Joo, okei. No, kiitos kun katsoitte. Nähdään ensi kerralla. Hei hei.